No niin, sitten. tehdäpä silleen, että katsotaan että se on liikkuvuuksia. Nosta etukautta molemmat kädet sieltä ylös, ihan ylös. Ja miltä se tuntuu se oikein tässä nostaessa? Se vähän blokkaa tuossa lopussa. Joo, laske alas vaan sieltä etukautta. Hyvä. Sitten sama tuolta sivukautta lähdet nostamaan. Yes. Onko sama, että se vähän ottaa Joo, kiinni se joutuu asettelemaan niin erikseen lopussa. Okei, katsotaan sitten vähän toisella tavalla. Tuo kädet vaan alas sinne. Niin tee sillä tavalla, että pelkästään tämän käden nosto, niin purista käsi niin yrkkiin kuin saat ja nosta etukautta ylös. Onko se yhtään helpompi siellä loppuvaiheessa? Öö, vähän ehkä, mutta se naksahtaa jämskästi. Joo, ja sitten tuossa se alas käsi vaan. Sittenhän sama. Niin, että sä pidät sen puristuksen ja mä pidän vähän painetta sinne ja nostan nyt ylös. Auttaako tämä enemmän kuin äsken? Ja oikeastaan aika sama. Okay. Edelleen sitten, naksahtaa siinä lopussa. Ja sitten vaan alas. No, hyvä. sitten silleen, että lyhennetään vipuvartta. se tuot käden tuohon koukkuun, puristat edelleen lujaa ja siitä ikään kuin pujotat käden ylös. Mitä se loppu sanoo? Oliko ja helppo? tässä ei Yes. Eli sille, siitä oli hyötyä. No, sitten katsotaan vielä yksi testi niin, että mä käännän tämän sun nostaa sen hartian lapaluun vähän parempaan alkuasentoon näin. Ja nyt siitä lähdet nostaa etukautta ylös ja mieti, miltä se nyt siellä ylhäällä tuntuu. Ja. Nyt se ei naksaha kyllä, että on se vähän parempi. Joo, ja sitten tuo se tulottaa alas. Hyvä. No otetaan näistä sitten harjoitteita sulle. Otetaan heti, heti sillä tavalla, että ruvetaan, että rupeat aktivoimaan tätä kiertäjäkalvusimen takaosaa. Heti kun sä aktivoit kiertäjäkalvusimen takaosaa, niin se liike muuttuu helpommaksi ja kivuttomammaksi. Mm. sinne harjoitus yksinkertainen. On niin, että sä oot kyynärpäät nojalla tuossa. Tuut vähän siihen alas, kyynärpäät on vähän leveämmällä kuin sun olkapäät noin. Sitten pannaan kumilenkki ranteiden yli. Nosta kädet niin, että sulla on vaan kyynärpäät siellä alussa. Sä voit kotona tämän tehdä esimerkiksi niin, että sä istut tietysti pöydällä. Mm. Joo. Ja sitten tuo kädet tällä tavalla tähän, purista lujaa nyrkkiin. Tuo näin, että sä avaat noin. Että sulla on niin kyynärvarret osoittaa eteenpäin. Ja siinä pidät semmoisen 30 sekuntia niin, että ei aivan hirveä äh, tota, vapina tuu tonne. Ja tällä sä saat hyvän aktivaation sinne. Sitten se teet tämän sillä tavalla, että kun sä teet sen 30 sekuntia, sä pidät sen jälkeen taukoa siinä semmoisen 40-60 sekuntia ja toista uudestaan. Ja huonoja uutisia on se, että sun täytyy toistaa neljästä kuuteen kertaa. Eikä haittaa, vaikka teet tämän ihan päivittäin tämmöisenä aktivaatioharjoittelun. Yksinkertainen ja helppo ja heti lähtee toimintaan. Ja sitten toinen harjoitus kotiin tälle, niin sama kumilenkin taas ranteiden ympäri siitä. Purista käsiä hyvin yhteen ja laita kädet seinää vasten niin, että sulla on pikkusormen tai tyvikappale pelkästään. Pidä kädet nyrkissä mm -hmm. tuolla ihan noin. Ja tuo kädet siihen seinään. Sitten avaa niitä vähän ulospäin noin. Ja kuvittele, että tässä on kiskot, mitä pitkin sun pitää lähteä. Tuu pikkusen lähemmäs noin. Ja pikkusen korjaa niin, että sä painat täältä kylkiluut piiloon, älkää päästä karkuun tuosta. Sitten lähdet työtä, Yritä pitää kyynärpäätkin siellä kiskoilla, että kyynärpäät ei lähde liukumaan ulospäin. Ja kurkota oikein ylös. Ja työnnä ihan hartiat ylös korviin tuonne. Näin. Pidä pääni, niin, että sä oot kiinnostunut tuosta kohdasta enemmän. Ja oot siellä ylhäällä hetken aikaa ja kurkota oikein. Pidä se jännite siellä kuminauhassa hyvin noin. Ja sitten hitaasti liuuta alas samoja kiskoja pitkin tuut alas ja pidä kytkentä täällä näin, että sä et päästä karkuun tuota rintakehää. Tuut tuohon leuan korkeuteen se kuminauhan kanssa ja lähdet siitä jatkaa uudestaan. Ja jos tuntuu, että pystyt vähän avaamaan niitä, niin tuo vähän pitemmälle ulos. Ja kurkota, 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 kurkota sinne ylös. Hyvä. Ja sieltä hitaasti alas. Tee semmoisella, vastuksella, että sä pystyt tekemään semmoinen 6-18. toistoa. Ja kun se on sarjan tehnyt, sitten sä saat pitää pari minuuttia taukoa ja tee pari kolme sarjaa. Tämä voisi olla tää on vähän jo vahvempi liike, niin sun ei välttämättä päivittäin tätä kannata tehdä, tee vaikka joka toinen päivä, jopa joka kolmas päivä saattaa riittää. No niin, sitten kotiharjoitukseksi vielä yksi semmoinen, missä sä tota, aktivoit tuota hartian työntöä. Pistä käsi tota seinää seinään vasten noin. Ja sitten nosta käsi vähän ylemmäksi tuonne sormet ihan yhteen kämmen aika levynä tuossa. Pallo lähtökohtaisesti on tuossa ikään kuin kämmenen niin sanotun päkiän alla. Ja paina sillä kädellä pelkästään tuota palloa. Toinen jalka, älä se ole suorana, vaan pistä toinen jalka selvästi, tämä jalka taaksepäin noin. Ja sitten kantapää on ylhäällä siellä, että sulla on sellainen tunne, että sä sieltä työnnät ja taas täältä vähän kytket noin. Ja kädellä painat tuonne, hyvä. Ja sitten lähdet pikkusen kyykistymään jaloilla, noin. Ja sitten sieltä Kurkotat oikein ylös ja jaloista tulee se voimantotto pitkälle sinne, että hartia tulee ihan tonne korvaan. Kurkota, kurkota, kurkota. Äläkä työnnä itseäsi eteenpäin siinä ja sitten hitaasti sieltä alas vaan. Vähän kyykistyt jaloista noin. ja sieltä työnnä jaloista voima ja sitten hyvä kurkotus tänne. Anna hartian tulla oikein pitkälle tuonne no, jo, jo. se mitenkään pahalla tuo? Ei. Ei. Joo, hyvä. Key pointti on saada tämä hartia tänne nousemaan, se tulisi vielä enemmän vähän niin kuin sieltä, sieltä niin, että se totta, tulee jatkumona sieltä jalkojen työnnöstä. Tuu alas kyykkää. Ja nyt vähän rivakammin lähdet tuo hartia Noin just. Ja sitten yritä olla työntämättä eteenpäin. Pidä tuolla kädellä vaikka vähän niin kuin vastaan, no. että se et eteenpäin. Että se että niin kuin kainalo. Se on suuri Pennet. Ja tämä on semmoinen aktivaatiotreeni, mitä sä voisit tehdä myös päivittäin. Ja tota, sovitaan niin, että teet semmoisia 12 toistoja. Aina kun tulee tauko jossain välissä, niin lähde vähän nojailleen seinään ja rullaamaan palloa siinä. Eikä haittaa, jos toistakin, toistakin, vähän rullaa ylöspäin. Ja iso ajatus on just se, että sä saat tämän hartian nousemaan korkealle ylös. Vähän niin kuin hartia korviin koko ajan. Vähän niin kuin aina ei ole sanottu, että hartiat <coughs> korviin. <coughs> nyt tehdään vähän toisella tavalla. Muutetaan aikata, aikoja. Jo, hyvä. Saliharjoituksia sulle, sille olkapäälle. Nyt tuu siihen kyljelle makaamaan niin, että sä oot jossain siinä kohtaa. Tuu vähän vielä jalkopäähänpä, ihan pikkusen on hyvä. Ja sitten tämä käsi tulee suoraan taivasta kohti ja kuminauha tulee sinne. Ja tämä. Näin. Ja saadaan vähän tämmönen avustettu treeni sulle myöskin. Sitten tästä. Tosi, mä autan sua tässä. Lähde hitaasti tuomaan se tuohon niin lantiota kohti tuo paino. Ja sieltä suunnilleen ja lähde tuomaan ylös. Kuminauha auttaa. Ja oikein tarkkana ottaen mm. olkaa vaikka. Työnnä mm. vähän samalla niin kuin taivasta kohti tätä kättä. Niin tulee semmoinen mm. hyvä jännite sinne samalla. Nyt sama liike kuin äsken, mutta nyt toiseen suuntaan. Sen takia mä vähän kevyemmän, mm. koska se on vähän ja. hankalampi suunta sulle. Eli se lähdet viemään tonne ylös. Ja sieltä sitten hitaasti takaisin äh, kuminauha auttaa sua. Ja hyvin hallitusti noin. Ja viepäs itse nyt, että mä päästän irti tästä. Tämä on niin siis tosi hita. vaikea itse asiassa Joo, mutta sen pitää olla vaikea, että se kehittää sua. Odota vähän siellä. Kurkota vähän pitemmälle. Ota tuo jalka vähän taaksepäin. Noin hyvä. Ja anna täältä kantapään nousta ihan ylös sinne. Noin, että se ihan työnnät pitkälle. Ja tuolta hyvä hallinta. Noin. Ja hartia vielä ylemmäs. tuolta toisto lähtee ylhäältä. Nyt tuu alas ja kyykisty. Ota kahdella kädellä vastaan. Ja sieltä jaloista voima ja takaisin ylös tuonne. Työnnä hartia vielä pitemmällä aina sinne. Joo. Hyvä. Noin. Ja molemmilla jaloilla työskentelet. Että se voima lähtee sieltä. Vähän nopeammin yritän muuttaa se suunta täällä vielä, että vähän nopeammin on lähdössä takaisin ylöspäin.